ehkä pieksemiset. Aloitellaanko myö tämä armon ilta? Pannaan nyt ne pieksemiset poikki. Siellä joku jo aikoo pieksämään. Tässähän se on vielä saarnapäntöntä piilu. Ei, parempi paikka muuten olisi piilua mennä ristintaan. Kun saarnapäntöntä. Eikö totta? On tapahtunut maailman suurin velanmaksu eilen. Ja siitä ajatellaan sitten vuosituhansia sitten. Semmoinen suoritus, mistä meidän ajanlasku alakanna tapahtuu sitä ennen, kun Jeesus on. Mutta vielä paljon sitä ennen Jumala puhui palvelijoille ja profeetoille, että Daavidin vesa, Daavidin juuri vesa, tulee ja hän on sitten Messias. Ja vaikka kuinka kansalle sitä kerrottiin, niin ei kansa usko. Sitten kun Jeesus tuli, niin sitten ajateltiin, että no ei se ainakaan tuo voi olla, että se on, hänet on tapettava. Ja vielä hallitusmieskin osasi sanoa, että parempi, että yksi mies kuolee koko kansan puolesta. Ei hän tiennyt mitä sanoa, mutta hän sanoi ihan oikeasti, että yksi mies on parempi kuin kuolee meidän kaikkien puolesta. Hän on meidän kaikkien edestä maistanut kuolemaa, että meillä elämä olisi. Minä olen monissa seurakunnissa käynyt, jossa on 16 rappusta seurakunta ja minusta se ei ole hyvää. Missä on niin vaatimusta vaatimuksen jälkeen, että sinun pitää. Ei Jumala aseta meidän vaatimusta. Jos hän muistaa meidät tomuksi, niin kuka meistä multakasalta vaatii, että sinun pitäisi jotakin olla. Niin Jumala ei ihan oikeasti aseta meille vaatimusta. Eikä tykkää varmastikaan siitä, että me asetettaisiin vaatimuksia, vaan uskallettaisiin heittää toinen toisemme ristin työn varaan, mitä se työ kestää. Uskon kautta Jeesuksen meillä on lunastus, sovitus ja myöskin pyhityselämä. Ja uskotko, että niihin elämänvaiheisiin, mitä Jumala kulettaa sinua ja minua. Niihin kuuluu paljon semmoisia asioita, että toiset ei käsitä. Mutta jos et käsitä, niin kiitä siitä, että Jumalan työ on menossa jossakin kesken. Kato, kun saviaste otetaan ja valmistetaan. Savevalaja pyörittää sitä semmoisen sievän kauniin esineen. Ja lopuksi hän painaa sitten peukalon kuvansa siihen saviastiin ja merkiksi, että on minun tekemä. Ja sitten kun sitä ruvetaan sitä saviasteita polttamaan, niin se polttamisen alkulämmityksen suorittaa oppipojat ja risulla. Se on muuten monesti uskovan kiitossa. Ei muuta kuin risukasa tehän päälle ja sitten oppipojat pistää sen palan harjoittelemaan. Ja niinpä me voidaan laulaa, että ken tuskan ahjossakin hiljaa olla taitaa. Hän puhtaan kullan tavoin kimallella voi. Kuinka usein me sitten kuitenkin marmate. Ensin me täällä laulettaa ylistystä Jumalalle ja aukastetaan ovi ja tulee räntää silmille oikein kovalla pohjoistuudella. Niin, että se sievä kampas mennä sekaisin. Hyi, mikä ilima. Jumala, sinä olet luonut meille huonon ilman. Eikö voisi olla kaikki ihanaa? Kaikki mahtavaa. Jumala, minkä loi, kaikki on hyvää, kun se kiitoksella vastaanotetaan. Jos meillä on ollut semmoinen osoite, missä lukko, että Purnauskatu 22, niin tämä ilta voisi olla semmoinen, missä sitten mentäisiin Kiitoskatu 22. Numero säilyy ennen. Että vaikka joskus sitten se sievä kamppaus sotkeutuu ja ne maskarat valuu pitkin poskia, kun ränttää tullut jotain. Meillä pentiin kanssa ottakaan tukka mennä sekaisin.
ei semmoinen marmatus alkaisi kuulua, vaan semmoinen syvä kiitollisuus, että hän säätteli ilmat säätteli. Koska Jumala näki hyväksi, että Jeesusta runnellaan. Hän on haavoitettu meidän syntiemme tähden. Sen takia, että me siellä Urnaskatu 22 Nurinakadulla asuttaa. Ja sen takia, että Jumala ei kuulisi sitä marmatusta. Ja mieluummin sekin muuttuisi erilaiseksi, kun hän Jeesuksen verihaavojen kautta tulkitti meitä. Mutta vaikka sinä ja minä kuin ollaan Tomukassa saveamaan vain niin kuin laulettaa, niin siitä lähemme kannettaa sisällämme jotakin niin kallisarvosta, että me ei edes käsittää. Jumala kun valmisti ihmisen, niin ajattelee hänen kumartumaan päälle ja puhalsi. Miten varmaan piti Jumalan puhaltaa, että Aadamille keuhkot rapsalta. Mutta Jumala tietää tasan tarkkaan, mitä hän teki. Ja ihmisestä tuli elämä siellä. Ihan kaikki suus meidän sydämissä. Me kannattaa sitä. Myöskin kaipuuta Jumalan yhteyttä. Ja nyt Jeesus avasi sen tien, uuden tien, paremman tien, mikä on hyville lupauksille tehty. Paremman tien. Että me juuri tämmöisenä voidaan sitten olla Jumala omina ja joskus sulkea silmät ja sanoa, että hei, patei maailma, me lähdetään kyllähän paremmin. Mutta pitemmittä puheita, me tästä jatketaan silläkin ottaa. Täällä tulee kaksi laulua. Tytöt aikoo lauleskella tuossa pari laulua. Ja voisitko teistä joku johdatella alkurukoukseen? Jos hirvittää, niin Pentti tulee johtamaan alkurukoukseen. Tule Pentti sinä. Voitte mennä valmista alueen. Rakas Jeesus, kiitos siitä uudesta, joka annut meidän puolestaan pääsiäisenä. Suostut siihen ristihäpeään lunastaksesi ja ottaksesi meidät omaksi. Siunattuna ihan puhujat ja anna sanoja sinun sydämellesi. Opetukseksi ja johdatukseksi meidän kaikille. Laske pyhää henkesi. Aamen.
Kaisu oli. Siunattua pääsiäisen aikaa, ystävät. Matteus 11.25-30. Siihen aikaan Jeesus johtui puhumaan sanoen, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsenmielisille. Niin, Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Kaikki on minun isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isä tunne kukaan muu kuin poika, ja se, kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta. Sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Niin tässä 25 jakeessa sanottiin, että ilmoittanut ne lapsenmielisille. Silloin jos me ollaan lapsenmielisiä, niin silloin me ollaan myös avoimia ottamaan vastaan Jumalan sanasta löytyvä totuus. No 28 jäi puhuu tästä raskaasta työstä ja taakoista, joita me usein kannamme. Meillä on synnin taakkaa, häpeää, vaatimuksia muiden ihmisten taholta, väärää syyllisyyttä ynnä muuta. Jeesus tahtoo vapauttaa meitä tämmöisistä asioista. Ja hän lupaa rakkautta ja rauhaa Jumalassa. 29 jakeessa sanottiin, että ottakaa minun ikeeni päällenne. Ja jakeessa 30, minun ikeeni on sopiva ja sovelias. Se iesän on semmoinen puusta tehty vetolaite, joka laitetaan vetohärän harteille, kun tahdotaan. Kun tehdään kovaa työtä ja se on semmoisena apuvälineenä siinä. Ja Jeesus on meidän apunamme, meidän työssä, elämässä ja vaikeiden asioiden kohdatessa. Silti se elämän tapa, jota Jeesus sinulle tarjoaa tänä päivänä, se on joka tapauksessa keveämpi kuin se elämä, jota me yritetään niin monesti ilman Jeesusta mennä eteenpäin. Kun Jeesus on sinun apunasi, niin sinun ei tarvitse kantaa niitä taakkoja yksin. Synnin kuormasikin Jeesus kantaa. Jeesuksen sä voit luottaa ihmisen ja ihmisten apu ja ihmissuhteet voi niin monesti pettää. Se lepo löytyy vaan Jeesuksen ristin juurelta. Nytkin levottomana sotauutistulva ja pelkojen ja epävarmuuden maailmassa niin löytyy voitto kuolemasta. Se on se Jeesuksen ristin sovitus ja ylösnousemus. Jeesus voitti kuoleman, koska hän voitti saatanan ja synnin. Ja jos Jeesus on saanut voittaa sinut ja minut omakseen, hän on kutsunut meidät nimeltä lapsekseen, etsinyt meidät eksyneet lampaat laumaansa. Silloin mekin voitamme iankaikkisen kadotuksen ja kuoleman vallat Jeesuksessa. Ja meitä odottaa se taivaan ihanuus, joka on kaikille tarjona, jotka häneen uskovat.
Meidän toivomme ja elämämme rakentuu vain Jeesukseen Kristukseen, hänen voittoonsa pääsiäisaamuna. Me saadaan lapsenomaisesti uskoa iankaikkiseen elämään ja siihen iloon, joka Jeesus lahjoittaa. Vaikka tämä maanpäällinen elämä välillä ahdistaa ja vastaukset tuntuu viipyväin, siltihän Jeesus ei ole hyljännyt eikä unohtanut, että hän on meidän auttaja, joka ei petä eikä hylkää sinua. Ja on vaikea käsittää sitä tuskaa, joka Jeesuksella oli Getsemanen yössä. Sinisen laulukirjan laulussa 104 on tämmöiset sanat. Oi mitä maksoi uhri kuolemansa, oi mitä maksoi polkuvelinen. Hän kävi yksin Getsemanen yössä, toi pelastuksen haavat Jeesuksen. Me voidaan omien tuskiemme keskellä ahdistusten tullossa kohottaa kätemme rukoukseen, avata sydämemme Jeesukselle ja pyytää lohdutusta häneltä. Hän on lähellämme. Hän muuttaa meidän kyynelemme iloksi. Polvistu ja pyydä Jeesusta kantamaan sinua silloin, kun et itse yksin jaksa. Ja eilen oli se pitkä perjantai ja sain muistella sitä, miten Jeesus ojensi lävistetyt kätensä jokaista ihmistä kohti. Ja hän sanoi edelleen meille kaikille, tulkaa, sillä kaikki olen teille valmistanut. Ja kaikki sairautenne ja syntinne kannoin ristille. Sinisessä kirjassa on paljon hyviä lauluja. Laulussa 48 lauletaan, että Kolkatalla kuului ääni hellä. Siellä lempeen katseen kohtasin. Siellä ainoa turva syntisellä. Sinne itkien mä uskalsin. Jeesus huutaa tänäänkin epäuskoisille ja koko ihmiskunnalle. Oi miksi ihmiset te pakenette minua? Maailma on pimeä. Vielä on armon ovi avoinna. Tulkaa, hän kutsuu tänäänkin. Tuo laulu jatkuu. Siellä nähdä sain sun rakkautesi, kipujen ja kärsimysten mies. Armovilta puhtaaksi mun pesi, kirpos kantamani synnilies. Meillä on tämänkin pääsiäisen aikaan lupa ihmetellä Jeesuksen suuruutta ja ylösnousemusta. Ja oikeastaan koko tämä meidän elämä on ihmettä uudelleen ja uudelleen. Sekin, että Jeesus kutsui minua ja sinua, olimme etsikkoajassa ja se on ihmeellinen asia, se on ihme. Ja sitten se, että me avattiin sydän Jeesukselle. Sydämen ovi hänelle, se on ihme. Ei se ole meidän teko, vaan se on Jumalan teko. Ja ihme sekin, että joka päivä on armo tarjolla. Herra jaksaa rakastaa meitä. Vaikka välillä hoiperellaan, niin silti on sovitustyövoimassa tänäänkin. Ja se ihme, jota me innolla vielä odotetaan, on se Jeesuksen toinen tulemus. Silloin hän tulee kirkkaudessaan ja voimassaan noutamaan omansa kotiin. Luukas 21:27-28. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä suurella voimalla ja kirkkaudella. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne. Ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Sitten ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 4:13-17. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättömänä siitä, kuinka poisnukkunoiden on. Ette te murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet,
esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelien äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan, pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisiamme näillä sanoilla. Kiitos Jeesus. Sitten tuossa keltaisessa laulukirjassa on myös hyviä lauluja, siellä on 192 laulussa nämä sanat, että oota hetkinen, pian Jeesus saapuu, lupauksensa luottaa sä saat. Pysy puhtaana, muista et kerran, päähäs morsiuskruunun saat. Ylkä saapuu, huuto kiivii pian ympäri maan. Maranaatta, maranaatta, seurakunta jo sua odottaa. Jos me tänä pääsiäisenä nähtäisiin Jeesuksen risti oikein niin kirkkaasti säteilevän lähellä, että se häikäisisi meidän sydäntä ja sielua. Ja jospa Jeesuksen rakkaus saisi sytyttää meidät uskovaisetkin ensirakkauteen uudelleen. Jospa jospa me näkisimme lähimmäisen hädän ja tuskan ja pelon niin kuin Jeesus sen näkee. Jospa omat sairautemme ja kärsimykset eivät tuntuisikaan enää niin suurilta, miltä ne aina välillä tuntuu. Jospa Jeesuksen armo hoitaisi meitä niin, että me oppisimme kohtaamaan rakkaudessa lähimmäisemme. Näin Jeesus kohtasi meitä, jokaista. Se rakkaus, joka Jeesuksen toisessa tulemisessa yhdistää meidät, niin minä toivon, että se yhdistäisi meidät sisaret ja veljet jo täällä elässämme tätä armoaikaa, mitä jäljellä vielä on. Siunattua pääsiäisen aikaa kaikille. Leppisko 32 lauluja Jeesuksesta?
Jeesus on enempi kuin veden jakaja. Ja hän on sitä vielä enempi tässä ajassa kuin koskaan ennen. Mutta pääsiäinen ensimmäinen oli siellä, Egyptin maalla Israelin kansalle, missä heidän täytyy ottaa itse kukin karitsa perhekunnittain ja sitten se teurastettiin ja veri otettiin sitä talteen. Ja sitten siitä tehtiin sitten tuo pääsiäisateria. Ja se veri siveltiin sitten oven pihtipieliin. Ilman uskoa tämmöinen ajatus tuntuisi hullulta, eikä totta. Että tehdään nyt joku tämmöinen, tahrata oven pielet. Monikohan valaikkeen tiilitalon omistaja tuhrasi tiilikerrokset karitsaveneelle. Ja niinpä oli, että kun surman enkeli kiersi ja rankaisi Egyptin maata, niin niillä, joilla veri oli merkkinä, niin sieltä mentti ohi. Ja näin Israelin esikoiset säästyi ja pääsivät sitten luottua maata kohti. Vanhempi porukka ei tainnut oikein päästä perille, koska heillä luottamus Jumalaan horjui. He lähtivät kyllä Mooseksen johdolla ja ei just pientä karamellia syömän henkeä. Lähtivät Mooseksen johdolla ja heti jo Punaisen meren rannalla alkoivat kiukutella, jotta nyt ei mä kaikki ihan oikein. Miksi emme jääneet Egyptiin? Heidän luottamus Jumalaan horjui. Jumala, joka oli jo semmoisen miljoona kansan tuonut sieltä Punaisen meren rannalle, niin. Ja sitten Mooses oli tietysti syypää. Sinä ei minä uskovana monta kertaa kannattaa sitä syyllisen leimaa juuri siksi, koska ihmisten luottamus Jumalaan horjuu. Ja aina kun Israelin kansa sitten yritti lakia täyttää, niin se meni rappialle se koko kansa. He eivät pysyneet siinä liitossa. He horjuvat aina. Ja niinpä sitten Jumala jo lopulta tuskaili, että hän on kyllästynyt tähän kanssaan. Muun muassa jossakin vaiheessa, että kuinka kauan tämä häijyy joukko. Ajattelee Jumalan kanssa. Jumala itse nimitti häijyksi joukossa. Ja Israelin kansan usko ja luottamus horjuu tosi pahasti. Ja Mooseskin välillä sitten jo otti ja kalliota, joka oli Kristus, seurasi heitä, niin löi eikä puhunut. Ajattele, minkä on Jumalan kansa ollut. He yrittivät edellä välillä lakien mukaan, mutta se ei oikein tahtunut toimia. Kun minä näitä pääsiäisen asioita mietin, niin mä kirjoitin sitä hirveän pitkät selonteot itselleni aina. Minusta on mukava kirjoittaa. Se mä lähtöä kynää luistamaan ja joskus mä kirjoitan runoja ja aika monesti sitten tästä sanasta essiin nousevia ajatuksia. Tai sitten käypi niin, että minä olen jossakin jotakin tekemässä, minä juoksin sisälle ja otan kynän ja vihkoja ja rupin kirjoittamaan. Mutta Jeremian kautta Jumala puhuu siellä Jeremia 31 ja 31. Hyvin pikkuinen raamatun kohta, kuka sen löytää, ekana saapi lukkea. Sano jo uudestaan. 31. 31. Kanton päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. Luetko eteenpäin? En sellaista liittoa kuin se,
joka minä tein heidän isänsä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omakseni, sanoo Herra. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Oliko 34 mukana sinne? Joo, ei ollut vielä. Joo. Silloin ei enää toinen opeta toistansa, eikä veli veljäänsä. Tuntekaa Herra, sillä he kaikki tuntevat minut pienimmästä suurimpaan, sanoo Herra. Sillä minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntejänsä. Niin Jumala puhuu Jeremian kautta, että tehdään uusi liitto, kun ei entinen kelepanna. Ja entisessä liitossa ei ihmiset osannut olla, että hän tekee uuden liiton. Ennen lain vaatimus tuli ulkoa päin ja nyt sitten se tuli sisälle. Ohjelmoitiin sisälle. Ja niin kuin tässä sanottiin, ei veli enää veljensä opeta tunne Herra. Emme ole toisten opetuksen tarpeessa, eikö tunnu aika hassulta. Mutta Jumalan tuntemisesta tässä on kyse, eikä Jumalan tahdon tien kulkemisen tuntemisesta. Kuin niin ei opetusta tarvita toisiltamme. Herran tuntemisen ainokainen poika, hänet ilmoittaa meille, siis Jumalan, jotka olemme ottaneet hänet sydämeemme huoneeseen. Ja sitten me tunnetaan taivaan isä. Me tunnetaan Jumala, eikö totta? Minä opin hänet tuntemaan tuolla ravintolassa ja sen takia minä olen vähän outo. Nuorisodiskossa. Aika vahvassa humalatilassa, mistä ei sitä tullut kerrankaan rapittaa. Ja siinä oli paikaporukka, minkä kanssa istuttiin ja yllättiin. Ja sitten minä heille sanon siinä, että nyt minusta on tullut uskovainen kukko, että minä lähden. Ne luuli, että minä pelleen. Mutta sillä sekunnilla minä opin tuntemaan Herran. Eikä minulle sen jälkeen kenenkään tarvinnut tulla sanomaan, että tunnetko sinä tämän Jumalan, johon sinä uskot. Minun uskoni oli valmis sillä hetkellä, taivaan sinä antoi sen minun sydämelle. Mutta sen jälkeen sitten, kun on tultu uskoon, niin meidän täytyy tulla sitten Mamreen tammistoon, eli opetuksen tammistoon, seurakuntaan, jossa sitten Raamattu antaa tämmöisen siemen kuvan, että on sellainen kuin ne hyvät, eli vanhat tammet, jotka tietävät ja jotta Herran tiestä ja kykenevät sitä opettamaan hieman. Niin kuin korintolaiskirjassa sanoo, hän on tehnyt kykeneviksi uuden liiton palvelijaksi. Opettamaan sitä Jumalan tahdon tietä, mutta jos minä sinulta kysyisin, että tunnetko sinä hänet, johon sinä uskot? Sinulta totta kai minä tunnen, eikö niin? No kenen sinä uskot? No uskon Jeesukseen. Ei minun tarvitse sitä sulle opettaa enää, uskotko sinä Jeesukseen. Ymmärrätkö tämä Raamatukoa? Kun laki välittää sydämeen, niin sinä ja minä me tunnemme Jeesukseen. Mutta sitten sitä Jumalan tahdon tietä me opiskellaan ja viimeisen päälle tiivisti täällä Mamreen tammistossa, opetuksen tammistossa. Ja korintolaiskirje, toinen korintolaiskirje 3 ja 6 sanoo näin, hän on tehnyt kykeneviksi uuden liiton palvelijaksi. Ja siellä sitten sanoo näin, että kirjain kuolettaa. Aina kun vaatimus laskettaa jollekin, niin se on orjuus ihmisen niskassa. Toisaalta kirjain kuolettaa myöskin meidän vanhaa ihmistä, kun me nähdään, että me ei pystytä toteuttamaan Jumalan tahtoa. Mutta sitten kun me piiperretään siellä tuskan alla ja syntitaakkoja tuntuu olevan, niin Raamattu sanoo, että henki tekee eläväksi. Siis sisivuilta alkaakin jubileeraamaan ja rupeaa vahvistumaan ja siksi me tänne istutaan, eikö totta? Että meidän usko ja luottamus Jumalaan vahvistusi ja uudistusi päivä päivältä. Sisäinen uudistuu, vaikka kyllä meille ryppyjä tulee. Mutta olette tyhmän näköisiä.
Hebrealaiskirja 8 ja 8 Herra sanoo muiden Israelin vastaan näin, että he eivät lain peitteen alla pysyneet. Minä lisäsin sen peitteen siihen, koska me on tultu lain alta armon alle. Tarvittiin Jumalalta uusi vaate vanhurskaalle, armon peite, jossa Jeesus itse on Jumalan vanhurskaus meissä. Nyt sä ajattelet, että outoja asioita Markku puhuu, mutta Raamattu sanoo, että hän on tullut meille vanhurskaudeksi Jumalalta. Eli se tarkoittaa sitä, että se ei ole meistä alakusi ollenkaan. Mutta Jeesus meissä on vanhurskaus, Jumalan vanhurskaus. Niin voit nyt ajatella, että uusi liitto on paljon vahvempi, eikö totta? Jos Jeesus meissä, ennen se oli ihmisestä lähtöisin, että minun piti pystyä olemaan valtava vanhurskas ja pyhä ja hurskas ja kukka ei onnistu. Ei edes Mooses. Eikö Daavid? Jos Daavid tulisi tänne Batsepan kanssa istua töröttä, se ei ole töröttä sitten sellaista hyvää seuraa, arvoisa seurakunta, minä opetan teille. Niin kaikki sitten kuule elää kokeetta. Kyllä me tiedetään sun elämässä. Hän oli Jumalan mielen mukainen mies. Hän oli Jumalan mielen mukainen mies. Mutta hän eli vielä lain aikakautta. Eli Jeesus itse on Jumalan vanhurskaus meissä ja se on sitten horjumaton se vanhurskaus. Eikö totta? Hän on myöskin lunastus ja pyhitys. Nyt ihmiset puhuvat, että sun pitäisi pyhittyä. Ja kun sitten oikein kovasti vaajittain, että nyt sun pitää panna pois tupakki ja sen pitää panna tämmöinen ja tuommoinen pois ja sinun pitää oikein kovasti pyhittyä, niin ihminen vain pöhöttyy. Ei tapahdu pyhitystä ollenkaan, mutta kun Jeesus saa sijaa meissä, me kuullaan opetuksen tammistossa se totuus, että Jeesus saa sijaa meissä, annetaan se tila. Me tunnetaan jo Jeesus, ei tarvitse sitä opettaa, mutta se, että miten Jeesus saisi meissä toimia, niin siihen me tarvitaan opetusta. Ja mitä ihan oikeasti Jeesus tekee meissä, siihen me tarvitaan opetusta. Uskomalla Jeesukseen nimittäin tullaan vanhurskaaksi, pyhäksi, Jumalalle kelevolliseksi, saadaan synnit anteeksi uskomalla häneen näin pakanakansalle ensimmäisen kerran saarnattiin apostolien teossa käyttäessä. Ja se on sitten tapahtunut tosiasia, kun ihminen sanoo, että minähän uskon. Niin sillä hetkellä hänestä tullut uskovainen, hän on saanut synnit anteeksi Jeesuksen nimen ja veren kautta. Hebrealaiskirja sanoo näin 12.24. Teitte hyvin, kun tulitte uuden liiton välimiehen tykö ja vihdon tai veren tykö. Eli se on älyttömän hyvä teko, kun tullaan vihman tai veren tykö, missä Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikista synnistä. Kuka teistä on, että tänä päivänä ei ole tehnyt syntiä? Sinä et ole tehnyt syntiä. Olen. No niin, jo minä, että jos on joku niin täältä elänyt, tule opettamaan vielä muitakin. Mä kerran olin menossa tuonne Iisalammin grillaisuuteen ja siinä mennessä taivaiselle kiitteli vähän, että kun on ollut älyttömän hyvä päivä, että ei ollut mitään. Joku tärtteli auton kanssa siinä, mulla vähän palo hihat sitten ajatusmaailmassa, ei siis ihan silläkään yrityksestä. Ja minä ajattelin aika rumasti siinä ja sitten tuli se hirveä ajatus johdannaisuus monni eri asioita, niin sekin silloin siellä. Ja vähän matkaa jo, niin taivaisen kysyi, että mitä sulla on matkassa. Ja vilahti silmissä musta jätesäkki. Tää on muuten mun syntisäkki. Sitä taisi tulla äsken aika railakkaasti. Ja minun piti tulla sen vihmon tai veren tyköön ja minä sitä kuulen Jeesus. Voitaisiko meidän ehkä sopia tämä homma? Antaisitko mulle anteeksi? Näin leikkimielisesti Jumala siis käsitteli minun, että aukasi ikkunan ja nakko pihalle. Minä väänsin ikkuna auki ja tartun mukaan siihen säkkiin, mikä siinä vieressä penkillä nakkasi ja näin mustan pilahuksen ja panin ikkunan kiinni. Ei mennyt pitkästi ennen kuin oli uusi, tuli kaksi säkkiä. Mä ajattelin, no joo, nyt mennään hullusti. Ja nyt sitten, kun tuossa seurakunnassa opetit, että sun pitää olla valmiina. Ei kun meidän täytyy olla uskossa Jeesukseen, kun Jeesus tulee.
Ne olisi jäänyt töröttämään siihen ne säkit, jos minä olisin sekunti sitten ajanut kolarin. Jos me aiotaan jatkuvasti elää siinä, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä, niin meidän täytyy olla uskossa. Luottamuksessa siihen, että se on totta, se on tapahtuva tosiasia. Vihmonta veri puhdistaa meidät kaikesta. Halleluja. Hän myöskin, Jeesus, on uuden liiton välimies. Hän on asianajaja, hän on meidän puolustaja. Mutta hän on välimies Jumala ja minun pienen ihmisen välillä. Ja millä tavalla? Hän tulee ihmisen sydämeen ja puolustaa ihmistä. Onko tuttua siitä, kun pikkupoika tuolla jäkkälaatikolla tai jossakin on ja sitten sillä isoveli. Ja siellä menee sitten pikkusen napit vastakkain ja lakkaa kähinä kuuluu, niin siellä voi jää ääni vapisemmat, että minä kyllä en sanoo mapi, se oli 4 tuntia. Jeesus on meidän välimies. Hän on se meidän isoveli. Kaikkea vihollisen hyökkäystä vastaan. Hän on meidän isoveli, puolustaja. Ja kun sitten se, kato, muistat sitä kertomusta, äsken kerron sitä, miten syntisäkkiä tuli. Niin Jeesus ei tullut ja sanoi, että sinä pökkälä teit syntiä. Vaan hän vain näytti, että kuule nyt, alkoi säkkiä tulla. Minä monta kertaa Islamen mennessä aukasin ikkunan ja aina ulos. Jos joku olisi ollut kyyvissä, niin se olisi sanonut, että no, nyt sinä kyllä pökkälä pökkälä. Mutta ei, se oli minulle opetus siitä, että kuinka hirveän paljon ihminen rikkoo. Loppujen lopuksi Jumala vastaan. Ja se oli kaikista vaikea se loppumatka kesäelle ja Islannin keskustan läpi. Saat kerätä mielikuvitusta. Tuo lakiliitto nimittäin oli sangen epävakka. Ei Jumalan puolelta. Jumalan puolelta laki oli täydellinen. Se on hyvä, vanhurskas edelleenkin. Mutta lakiliitto oli semmoinen, että se ei ihmisen puolelta toiminut. Niin kuin hebrealaiskirjassa sanottiin, että he eivät pysyneet minun liitossani. Vaikkahan Jumalan oli yksipuolisesti toimi, eikö totta? Ja yksipuolisesti rakentaa tulevaisuutta Israelin kanssa, kun ne koko ajan harhailivat milloin missään. Milloin mitenkin kultaista vasikkaa rakennettiin ja oli monenlaista mielenajattelua. Aina ne oli menossa Johannes suuntaan. He eivät pysyneet, sanoi Jumala, minun liitossani. Aina he eksyvät sydämessä. Ja tänäkin päivänä ihmisen eksyminen tapahtuu sydämessä. Eräs saarnamies sanoi hyvin, että yksikään seurakunta ei ole Nortin natsaan kaatunut. Mutta tiedätkö mihinkin? Ylpeyttä. Panette. Alkaisitko sinä, kuulijani, rakentamaan vaikka ruuppeita taloa kanssani, jos et pystyisi luottamaan minuun? Sano, että ei suinkaan. Jos olet joskus mennyt avioliittoon ja ruvennut perhettä perustamaan, eikö täytynyt luottamus olla siihen toessa, tämän kanssa voisi onnistua? Pentti ainakin luottaa, tai ainakin pitäisi tiukasti kiinni, että se karkkasi. Ei, kun se ei painottu itse tuohon kainalla. Noin se pitää ollakin. Minä luotan sinua, jos minä luotan minuun. Lakiliitto ei toiminut sillä kerran, että minä luotan sinua, jos minä luotan minuun. Ihminen ei luottanut Jumalaa, vaan Jumala luotti ihmiseen. Ja sitten koko ajan oli kova käyvääntö, että minkä minä tien, kun tämä tällä kerran. Ja minä melkein sanoisin, että Suomihin tänä päivänä hakkee näinä aikoina luottamusta, mutta mielestäni hyvin epävarmasta lähteestä miettii itseäänkö välänteen kumartasi. Eikö voisi tämä kansa luottaa siihen, joka voisi varjouksen askeen? Laittaa kultaiset vasikat poikkeen
ja laskee luottamus Golgatan todellisuuteen. Tulla vihmonta veren tyköön, niin kuin Raamattu sanoi, että tulla vihmonta veren tyköön, tulla Jeesuksen tyköön. Entäs jos tämä kansa lähestyisikin Jumalaa, niin voisi olla minun mielestäni viisain tie rauhan säilymiseen. Monessa muussa maassa. Eikö totta? Mutta mikä tärkeintä, sun ja mun sydämessä. Kun me lähestytään Jumalaa, niin rauhan säilyminen on ihan varma. Koska Jeesus meissä, Kristus meissä on kirkkainen päivä. Hän vaikuttaa kaiken. Jumalahan ei nimittäin syntiä helli eikä säästele, kun verrattaa Sodoman ja Gomorran tilanne. Ei Jumalalle, se ei ole minkään arvosta. Mutta uskotko, että Suomen kansalle synti on älyttömän arvokasta pääsiäisenäkin? Silloin kun vielä oli arvossaan nämä hyvät periaatteet ja juhlapyhät ja kaikki, ei koskaan minun nuoruudessani ollut ravintolat auki pääsiäisenä. Enkä muista, että pitkäperjantaina olisi nakkia haettu kohdamasta. Enkä muista, että mikään muukkaan olisi ollut nakki. Mutta nyt jos menet pitkäperjantai-iltana katsomaan, kun korona lakkaa, niin kaikki kaparat. En ihmettelisi, vaikka hullusti kävisi tämmöisen kanssa. Koska synti kansakunnan tuo. Yleensä joka paikassa luottamus on kuitenkin perusta monelle toiminnalle. Siihen, että me luotetaan johonkin. Tiedätkö muuten, mitä usko on loppujen lopuksi? Usko on lujaa luottamus. Usko on Jumalan luottamista. Usko on Jeesuksen luottamista. Niin jos vielä tätä aikaa katsotaan, niin voimme todeta, että tänä päivänä ei oikein paljon pysty luottamaan, vaikka sitä mihin. Mutta sen tiedän aina, että kun minä tänne tulen, minä tulen hänen kanssaan, johon minä pystyn luottamaan. Jos katsotaan mennyttä historiaa kristikansan keskuudessa, kuinka meitä on syötetty leijonille. Kuinka monet on miljoonia marttyyreitä, ovat luottaneet Jeesukseen. Ja ylistyslauluja laulaen lähteneet taivaan kotiin. Usko on siis niin luja luottamus, mikä vaikuttaa ihmisen sisimmässä, että ei se henki ole minkään arvoinen siellä. Niin, Jumala luottaa sinuun. Siksi, tai niin paljon, koska Jeesus asuu sinussa ja minussa, että hän tietää, että onnistuu. Mutta ellei Jeesus asuisi minussa ja sinussa, niin me oltaisiko Israelin kanssa? Kyllä me sanottaisiin, että sitä sopi tehdä, sitä ei saa tehdä, mutta kuitenkin kun sillä me välttämme, niin me itse oltaisiin etupäässä. Eikö? Minä kirjoitin tähän päivällä, että ole sinä luottamuksesi arvoinen. Tai että sinä olet Jumalan silmissä. Jeesus sinussa on niin uskollinen, että Jumala luottaa sinun ja minun satasella. Se on täysi luottamus. Uusi liitto, Jumalakin solmi uuden liiton. Mitä siihen sanot? Joskus sanovat, että ei se ole uutta liittoa solmi, mutta entäs jos Jumala solmi uuden liiton? Mitäs siihen sanoo? Uusi liitto ja takaaja. Liittoyhteys, jossa molemmat osapuolet ovat yhtä vahvoja, ovat yhtä luotettavia. Siis Jumala ja Kristus meissä. Jumala on uskollinen, Kristus meissä on uskollinen.
Ja siitä syntyy se luja luottamus. Ajattelepa, jos me oltaisiin vaikka muhammedilaisia. Tai vaikka Israelin kanssa, joka ei vielä usko. Mutta muissa uskonnoissa. Ja mitä Israelin tavoitteli, oli Jumalan kuva. Piti tehdä kultainen vasikka. Oliko Tokiossa, kuulemma, jossa temppelissä 1001 epäjumalan kuva? Ylipainio muistaakseni ensin. Jos sulla kotona törröttäisi vaimon tai miehen kuva, sinä kahtelisit pää kallellaan, sitä silittelisit sitä ja antaisit iltasella hyvää pyhän suukot ja aamulla sitten pussailisit sitä kuvaa, että ai, että se on ihana. Keitä mulle hyvää ruokaa, ei keity koskaan. Muissa uskonnoissa nimittäin on tämmöinen yksipuolisuus. Kumarrettaan kuvaa, mutta se ei koskaan vasta eikä koske takaisin. Ei koskaan näin. Eikä silmin seuraa sinua. Kuulee kyllä. Tai se ääni kuuluu sen ympärillä, mutta se ei tajua. On yksipuolinen Jumala ja suhde siihen. Eikö tuntuisi kurjalta? Israelin kansa toimi tällä keinoin kaikki valtiaan Jumalan kanssa. Mutta ajattelin meillä ääni Jumala. Yes. Ja Raamattu sanoi, että hän on ensin rakastanut meitä. Me laulettiin, Jeesus minut löysi, en voi horjua. Mä oon kuin puu kirkkaan lähteen luona, en voi horjua. Hän on ensin rakastanut meitä ja antoi ainoan poikansa. Ja myös sen sanoman ja hengen kautta vaikutti meissä solmien luottamussuhteen. Ja me ymmärrämme, hän meissä on uskoja. Tähän me vastattiin Jumalalle, minäpä annan elämäni sinun käsisi, tiedän sen ja saan sen elettäväkseni ehjemmin. Ja kun silmäni suljen viimeisen kerran, niin uskon, luonasi on kotini. Näin syntyy luja luottamus Kristuksen veren kautta, pääsemme kerran kotiin taivaaseen. Sitä se muuten uskokin on, lujaa luottamusta. Hebrealaiskirja 11.1 sanoo, sen kautta saivat vanhat todistuksen. Sen kautta me saadaan todistus, että minä olen Jumalalle kelvollinen. Jeesuksen kuolema sovitti minun kaikki syntini. Jos ajatellaan, että Jeesus oli 3. päivää haudassa, miltä tuntui niistä, jotka olivat luottaneet Jeesukseen? He luottivat edelleenkin, mutta he eivät käsittäneet sitä, mitä tapahtui. Sitten kun he tulivat pyhällä hengellä täytetyksi, sen jälkeen heille tuli rohkeus. Aika jännä. Mutta sitä ei olisi tapahtunut, ellei olisi ollut luottamusta Jeesuksen sanoa, että minä lähetän teille. He vettäytyivät yläsalliin, panivat ovet kiinni ja ikkunaverhot kiinni ja hirveästi pelkäsivät, niin kuin nykypäivä ihminen. Joku tulee tappaa meidät. Jeesus piipahti 2 kertaa seinän läpi. Ja sitten kun he olivat siellä vaimojen kanssa kokouksessa, rukkoilivat ja viettivät tämmöistä vapisiltaa. Yhtäkkiä humahti ja pyhä henki tuli kaikkien päälle. Siis uskon kautta he saivat myöskin hengen täyttöön. He uskoivat Jeesus lupasi. Heille tuli pelastusvarmuus. He tiesivät, että heidän elämä ei lopu. He menivät julkisesti sen jälkeen saaron siellä kaikkialla. No 3000 vähän tuli sitten uskoa. He saivat lujan rohkeuden. Ja niin kuin jo aikaisemmin sanoin, että 1 000 000 marttyyrit todistaa, usko on inne. Eikö totta? He saivat myös terveyden, ehyen. Sitä se usko on, luottamista Jumalaan. Ilman luottamusta ei kukaan meistä olisi vapis. Emmekä istuisi täällä, eikö totta? Jos me ei luotettaisi siihen, että Jeesus on inne. Luot,
luottamukseen Jeesuksen kautta olemme sitoutuneet tähän hengelliseen elämään, hengelliseen toimintaan. Tämä on ihan niin kuin jubileeraana sydämessä, kun minä näen, että nuoretkin tytöt uskaltaa laulaa, että tietää, että se menee monien monien satojen ihmisten nähtäväksi. Sen muuten se luottamus koskee parisuhdettakin. Ilman luottamusta rakkaus on aina raunioita. Lakiliitossa luottamus rapistuu ja he miettivät, ei kun menettivät luottamuksen ja tahtoivat takaisin Egyptiin. Jumala teki uuden liiton. Sanotaan muuten näin, että rakkaus on sokea. Eikö totta? Mutta kun eihän tuolla pappialttarilla kysykään, että tunnetko sinä rakastavasi tätä XX myötä ja vastamäessä, luuta ja vastakäessä. Vaan tahdotko sinä ihan oikeasti? Tahdotko sinä? Siinä vaiheessa rakkaus ei ole enää sokkea, kun tullut tahtoelämä kysymykseen. Mutta uskotko, että tahto rakastaa ei korvaa menetettyjen luottamusta? Petetty veli on vaikeampi voittaa kuin varustettu kaupunki. Tahto rakastaa ei korvaa menetettyjen luottamusta. Luottamus täytyy ansaita. Mitä tapahtuu Golgatan tapahtumia ennen? Jeesus taisteli sille meidän puolesta. Huusi Jumalan puoleen, menkö minulta pois tämä malja, ei niin kuin minä, niin kuin se on tahdottu. Jeesus luotti ja Jeesus rakasti. Hän taisteli ja meni loppuun asti. Hän taisteli ja toi voiton meille asti. Mutta tahto rakastaa ei koskaan kuitenkaan korvaa menetettyä luottamusta. Se on ansaittavaa. Ja kun ihminen tulee uskoon, hänestä tulee Jumalan luottamusta nauttiva ihminen. Eikä aika jännä. Tiedätkö, että Jumala on katsonut sinut uskolliseksi siinä vaiheessa, kun sinä olet uskonut? Hei, Airi uskallinen. Enkeliikua. Ai ei, muuten näkyy olevan. Jeesus on sydämessä. Annatko itsellesi uskollisuuden mitalin tänä iltana? Siksi, että Jeesus on sinussa. Se on ristinmuotoinen. Se on edellä vihmottu sydämen pihtipielet. Kuulun Jeesus. Pääsiäinen oli maailman suurin velanmaksun päivä, eikö totta? Kun kukkaan ihminen ei voinut omaa syntitaakkaansa sovittaa, eikä kauristen tai uhrieläinten veri. Mutta Jeesus maksoi koko maailman synnit. Ja monet synnit ovat jääneet ilman tuota sovitusta, koska ihmiset eivät tahdo luottaa Jumalaan. Usko on luottamista. Jos minä tähän sanon aamen, Eve laulaa. Ja sitten lääkäriset käynti sanomassa muutaman sanasen. Ja onko Urpo mulle kaverina ehtoisen jakamisessa? Katotko sen ehtoisen säittämisen sanan? Korjattavasti. Juu, armoa ja rauhaa. Heti on ääni painissa. Kellauleella. Mutta halusin vain sen verran mainita, että minä se aina tulen tänne sellaisena kuin olen. Ja nytkin on sitten tämmönen silmämeikki. Ja en ole tapellut mieheni kanssa. En ainakaan kovin kovasti. Se ollaan niin kuin, sanotaan nätisti.
kun ollaan kristittyjä. Eihän me kyllähän me koitetaan elää niin kuin tai kasvaa ja tulla siksi Jeesuksen kaltaiseksi tämän uskon myötä, kun se kasvattaa meitä jokaista tuntemisessa. Niin minulla on tämmöinen oikein tuttu laulu tältä hengellisestä laulukirjasta. Ja minä vähän yritän tätä treenata. Minä olen vasta tässä alkanut laulamaan. Ja koitan rohkaistua esittää ja olla tällä tavalla palvelemassa tai ylistämässä Herraa. Minulla on ollut harvinaisen hankalaa ja vaikeaa jälleen kerran. Mutta minä vaan sitä kovemmin minä laulan. Minä en on pakko yhtyä tuohon tämän seurakunnan pastorin alkusanoihin, että kiittäisimme ja ylistäisimme, emmekä olisi niitä nurisijoita. Ja no, ajatus pätki niin pahasti. Mä niin kovasti valvonut, kun olkapää on niin kipeä, että nukkuminen on mennyt aivan harakolle tässä jo viikkokausia. Elikäs lauletaan sitten. Niin, tämä olisi vielä se toinen ajatus, että minä haluan sen verran ennakkovaroittaa, että minä teen aivan kuten tämän seurakunnan pastori myös usein tekee. Niin hän keksii vähän omia sanotuksia. Niin minulla on ihan tämmöinen pikkuinen oma versio tästä laulusta. Laulu on 566 hengellisestä laulukirjasta. Herra, kädelläsi asua mä saan, turvallisin käsi päällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydämen, rauhan annot haavat sitoen. Onnemme on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onnemme on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi iloita mä saan, se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan, eikä kadotusta milloinkaan. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Siis onnemme on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi itkeä mä saan, kohonnut ei käsi kostamaan. Sitä naulat pisti pahuus ihmisten, anteeksi soi risti kaiken sen. Onnemme on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onnemme on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi unen painan pään, kutsut ystäväsi lepäämään. Käsi minut kantaa uuteen elämään.
ikirauhan antaa valon jään. Onnemme on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onnemme on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Amen. Hyvää pääsiäistä kaikille. Mä tuossa tahtoisin lukea tuolta hebrealaiskirjeestä semmoisen kohdan, joka oli mulle uskon, niin kun mennään kasteelle, niin pyydetään, että todistaa uskostaan. Mihin uskoo? Niin tämä oli minun uskon tunnustukseni. Silloin en uskaltanut enkä osannut muuta sanoa. Sillä te ette ole käyneet sen vuoren tykö, jota voidaan käsin koskea ja joka tulessa palaa. Ettekä synkeyden, ette kipimeyden, ette myrskyt, ette pasunan kaiun, ettekä äänen tykö, joka puhui niin, että ne, jotka sen kuulivat, pyysivät, ettei heille enää puhuttaisi. Sillä he eivät voineet kestää sitä käskyä. Koskekoon vuorta vaikka eläinkin, se kivitettäköön. Ja niin hirmuinen oli se näky, että Mooses sanoi, minä olen peljästynyt ja vapisen. Tämä oli sitä vanhan liiton Jumalan palvelusta. Ja siellä Jumala, kun ilmestyi, niin tämmöistä tapahtui. Tämä on tapahtunut asia. Vaan tänä päivänä. Te olette käyneet Sionen vuoren tykö ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin tykö ja kymmenien tuhansien enkelien tykö, taivaassa kirjoitettujen esikoisten juhlajoukon ja seurakunnan tykö ja tuomarin tykö, joka on kaikkien Jumala ja täydellisiksi tulleiden vanhurskasten henkien tykö. Ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmontaveren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Katsokaa, ette torju luotanne häntä, joka puhuu, sillä jos nuo, jotka torjuvat, luotaan hänet, joka ilmoitti Jumalan tahdon maan päällä, eivät voineet päästä pakoon, niin paljoa vähemmän me, jos käännymme pois hänestä, joka ilmoittaa sen taivaasta. Tässä oli paljon sitä, mitä Markun puheessa oli, ja tänä päivänä voimme tähän juhlaan yhdistyä uuden liiton välimiehen Jeesuksen kanssa ja olla hänen kanssaan enkelten ja kaikkien pyhien kanssa. On se valtava asia. Se on niin ihana asia kyllä. Ja tuolla vielä semmoisen vähän keveämmän todistuksen teille sanon, kun meillä on siinä Koskiajärvi siinä ikkunan alla ja minä sitten siihen tuli tässä joutsenia, kävi pariskunta kerran ja sitten yksinäinen joutsen pari kertaa. Tässä meni sitten viikkokausia, että ei niitä näkynyt ja ajateltiin, että no mikähän siinä on, mieheni kanssa juteltiin. Ja eilen sitten minä kyselin taas lapsenmielisesti, mä kun välillä kysyn näitä hassuja asioita Jeesukselta rakkalta, niin että etkö sinä voisin lähettää tuohon niitä joutsin, että ikävä on, että no niin kauniita katsella siinä, että minä kyllä taas jälleen kerran ilahtuisin kovasti, jos sinä tämän tekisit. Ei sinun ole pakko, mutta jos sinä haluat. Ei näkynyt illalla mitään näin. Ja minä ajattelin, että no minähän sanoin, että jos sinä haluat. Mutta kun minä tänä aamuna menen katsomaan ikkunasta, siellä ne oli. Kaksi joutsenta. Kyllä minä tulin iloiseksi. Minä saan tuosta luonnosta niin paljon Jumalan puhetta ja hänen läsnäoloaan siellä sitten saan kokea tämmöistenkin asioiden kohdalla. Ei ne tarvitse olla niin. Kaikki on pyhää minulle. Koko elämä on pyhä ja siellä mikä ei ole niin kuin Jumalan lakia vastaan, niin kaikki nämä.
Kiitos Jeesus siitä, että saamme tänä iltana yhdessä kokoontua sinun aterialle, muistoaterialle. Kiitos Jeesus, miten paljon teit. Kiitos siitä, että tänä päivänä tiedän, miten paljon sinä minulle olet anteeksi antanut. Mä tiedän senkin ikäväkseni, että paljon vielä ehkä joudut antamaan. Mutta minä luotan sinun näihin armoosi, tähän liittoon, minkä sinä olet tehnyt puolestani isän kanssa. Että minulla on pääsy. Ja meillä kaikilla on pääsy sinne taivaaseen. Kiitos tästä ihanasta lankalauantaista, tästä pyhästä hetkestä sinun kanssasi. Me niin haluaisimme jo olla pian siellä sinun oikein kasvoista kasvoihin nähdä, mutta anna meille se voima ja anna meille jaksaminen, anna meille kiinni pitäminen sinun liitostasi, sinun rakkaudestasi. Pysyä siinä sinun rakkaudessasi ihan viimeiseen saakka, perille saakka. Siunaa jokainen kuulija, kiitos näistä tästä iltahetkestä. Kiitos, että saan kanssasi jatkaa eteenpäin. Aamen. Käymme viettämään ehtoollista ja se on sitten jokaiselle uskovalle Jeesus tarkoitti sen. Luen tässä ehtoollisen asettamisen sanaa. Sillä minä olen saanut Herralta sen, minkä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti ja mursi ja sanoi, tämä on minun ruumiini. Tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää te tämä minun muistokseni. Sitten samoin hän otti maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä on malja, on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein, kun te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Jeesus, kiitos siitä, että annoit ruumiisi murrettavaksi ja ristille naulattavaksi, että meidän elämä olisi. Kiitos Herra, että saamme erottaa tämän leivän kaikista muusta pöydän antimista. Tämä osallisuus Jeesus sinun ruumiiseesi ja sinun veressäsi. Herra, laske siunaava käteesi meidän yhdelle. Auta niin, että voitaisiin muistaa sinun kärsimystyösi. Ylösnousemuksesi voimaa ja kirkkaamasi suuruksessa tässä Jeesuksen nimessä. Thank you.
Keski-Suomessa, että jos sieltä
pikkulintu ottaisi joka muuttoreissulla yhden hiekanjyväsen. Ja veisin mennessään sitten aina tuonne etelään, niin lopulta ne särkät olisi mennyt sitten sinne toiseen paikkaan. Mutta se loppuisi joskus. Mutta iankaikkisuus on aika, mikä ei lopu koskaan. Ja Jeesus on sinne valmistanut ja nikkaroinut meidän talot ja kodit ja varmaan ihan miunaan mukaan. Niin lähdetään joskus sitten sinne pitkälle matkalle, tuntemattomalle matkalle, jonka vain Jeesus tuntee parhaiten. Elikkä uskomalla häneen, luottamalla siihen, että Jeesus tuntee teidän. Laskettaa luottamuksemme siihen ja jatketaan tätä pääsiäistä. Ylösnousemusaamu koettaa pian. Jeesus nousi ylös. Haudan salvat murtu ja nähtiin, että sotavoimatkin oli hyvin, hyvin pieniä poikia sen edessä. Niin en minä tämän enempi osaa sanoa. Jatketaan sitten keskiviikkona. Sieltä ilmeisesti tulee heli. 26. vai 7. ensi seuraava. Keskiviikkona. Kuitenkin tullut ja sitten Kösti Erkin korvilla lavalta. Onko se jo niin kuin ensi päivä sitten ensi viikolla? Kyllä se tarkkaan. Mutta hyvää pääsiäisenä.